Se, mikä näissä tuloksissa on kiinnostavaa, niin tämä sähköinen kirja ja perinteinen kirja ei tunnu näiden tulosten perusteella olevan semmoinen joko-tai-kysymys, vaan että tavallaan tämä on vähän sellainen vastakkainasettelun aika on ohi mikä täältä tulee. Että tavallaan se sähköinen kirja täydentää perinteistä kirjaa. Sähköisen kirjan lukijat on pääosin perinteisen kirjan suurkuluttajia ja he käyttävät vain erilaisissa käyttötarkoituksissa sähköistä kirjaa. Sähköistä kirjaa käytetään sellaisissa tilanteissa, kun on joku lyhyt odottelu, vaikka työmatka junalla tai jotain muuta, ja sitten on näppärästi se tabletti tai kännykkä tai lukulaite saatavilla, ja sitten siinä luetaan myös sellaisia hyvin lyhyitä pätkiä, 10 minuutin pätkiä, kun on sopiva hetki, ja tämän tyyppisiä pätkiä siellä perinteisen kirjan lukemisen puolella on vähemmän. Eli ne ei ole toisiaan poissulkevia asioita, että ihmiset olisivat sähköisen kirjan lukijoita tai perinteisen kirjan lukijoita, vaan ne on toisiaan täydentäviä. Ne on erilaisissa tilanteissa luetaan sähköistä kirjaa ja perinteistä kirjaa, mutta lukijat ovat pääosin samoja. Kuka on niin kuin semmoinen e-kirjan lukija tällä hetkellä? Niin se on sellainen tyypillisimmällään 25-40-vuotias, korkeasti koulutettu, joka muutenkin lukee tosi paljon. Eli silloin, että sä oot jo muutenkin himolukija, niin silloin olet myös todennäköisesti e-kirjoista kiinnostunut, e-kirjojen lukija. Mitkä kirjat vetää? Onko ne romaanit, onko ne jotkut novellit, onko se tietokirjoitus, mikä se on? Sähköisenä meinaat. Joo. No kyllä, kaunokirjallisuus, myös tietokirjallisuus. Jonkun verran painettu, ehkä semmoinen kevyempi. Dekkarit on hyvin suosittuja. Ja sitten mä haluaisin mainita vielä yhden sähköisen kirjallisuuden lajin, eli äänikirjat. Eli ne myös kasvattaa koko ajan ja saa niin kuin tämmöisessä sähköisessä muodossa, vaikka esimerkiksi se on sulla kännykässä äänikirja, vähän niin kuin musiikin tapaan kuunnellavissa, niin kasvattaa suosiotaan.